Sitten olisi aika tämän viikon treeniohjelmalle keskiraskasta menoa, pumppaillaan hyvin sitä kehoa auki ja niitä niveliä. Ja hei, muistat aina tehdä omalla tasolla, eli varsinkin kun mennään nyt alussakin sinne ranteiden päälle, jos siinä tulee jotain kiputiloja, niin vältät aina niitä. Eli starttaat iisimmin, totuttaan kehoa, mennään turvallisesti ja hei, yhteistyössä oman kehon kanssa liikenteeseen. Sitten lähdetään sieltä nelinkontin ranteiden päälle liikkumaan. Eli suuntaat ranteet tänne sivulle, ne voi olla kohtuu lähekkäin. Ja lähdet keinumaan täältä näin, eli tekemään tämmöisiä pieniä puoliympyröitä, esimerkiksi kaaria. Kyynärpäät voi suoristua. Ja sitten voit lisätä sieltä vähän liikelaajuutta, pyöritellä sieltä kokonaisia ympyröitä. Eli mukavaa semmoista rullaavaa liikettä. Muista lähteä sieltä pienestä liikenteeseen, sit kun tuntuu hyvältä, niin sitten vähän lisätään ja voit pikkasen sinne jäädä vaikeampiin kohtiin, missä tuntuu kireeltä, niin vähän sen sieltä keinuttelemaan vähän eri kohtia. Eli idea on aina samalla vähän niin kuin vahvistaa, kun tehdään sitä liikkuvuutta. Väliin sitten aina kunnon ravistelut, muistat ranteille, pyörittelet, ravistelet, palauttelet, vähän pumppailet. Sitten lähdetään asettamaan kädet suoraan eteenpäin. Ja nyt tehdään semmoisia nojauksia. Eli tää on jo tuttu liike, tämä keinuttaminen, mutta nyt me lisätään tänne vähän painetta. Ja miten me tehdään se? Niin me pysäytetään nyt tänne, missä ei ole vielä venytystä päällä. Näet puskemaan vahvasti lapoja, loitontamaan toisistaan. Nyt rupeat imemään sormenpäästä keskustaa kohden ja koetat painaa hetken aikaa tosi vahvasti lattia. Ja sit sä rentoutat. Eli aktivoit tosi vahvasti nyt kädet. Sitten mennään pikkasen pidemmälle venytykseen. Loitonnat lapoja, imet sieltä sormenpäistä ja pusket 5 sekunnin ajan tosi vahvasti lattia. Ja sit rentoutat. Se saa tuntua jo kohtuun napakalta. Sitten mennään taas vähän pidemmälle. Loitonnat, imet sormenpäistä ja pusket 5 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1. Ja rentoutat. Muistat liikkuu totta kai sen verran, mihin ne omat kädet liikkuu. Mutta lähtökohtana kyynärpäitä taakse, kyynärpäät suorana lukittuna sieltä. Ja vielä voidaan tehdä yksi, eli vielä nojata pidemmälle. Lavat loitontuu, imet sormista ja pusket 5, 4, 3, 2, 1. Ja rentoutat. Ja ravistelet. Eli saadaan jo aika paljon painettakin sinne ranteelle, mutta hyvin lämmittää, hyvin saadaan sieltä liikettä. Seuraavaksi käännetään kämmen selkää sinne lattiaan. Nyt varovasti aina, kun se laitetaan, eli paino hyvin siellä polvilla. Eli toisella kädellä voit lukita, eli peukalo, etusormi täältä näin. Ja mitä me lähdetään tekemään, nyt lähdetään vahvaa kiertoa, kyynärpää olisi suorana. Ja teet sen kierron täältä olkanivelestä. Rullaat, kyynärpää kääntyy auki ja sieltä sisällä. Toinen käsi pitää sen käden siellä paikalla. Tämmöistä rullaavaa, öljyävää liikettä. Sitten kun me ollaan tehty tätä hetki, niin pysäytät sen liikkeen, suoristut käden ja vähän lähdet nojailemaan nyt painoa. Eli tämän lähdet tosi varovasti. Monella ei varmastikaan ranne siinä hirveästi taaksepäin liiku, mutta koetat tehdä vähän semmoista öljyävää ympyrää, painetta sopivasti ranteella. Iisisti, hei, muistat rauhassa tehdä aina keholle. Jos tuntuu hyvältä, niin sit vähän laajennat sitä liikerataa. Hyvä. Ja pienet ravistelut sinne. Ja toinen käsi. Kämmen selkä lattiaan, lukitset tänne näin. Eli se kierto tulisi nyt sieltä olkanivelestä. Kyynärpää pysy suorana. Eli lämmitetään sieltä sitä hartiaa, lämmitetään kyynärpäätä. Kyynärvartta, rannetta, kaikkea vähän niin samaan aikaan mukavasti. Rullaat vielä pari kertaa. Ja sitten lähdet suoristamaan sen kyynärpään ja pienellä ympyrällä keinuttelemaan. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin, niin ei mitään hätää, jos ei pääse pitkälle. Tärkeintä aina luoda sitä liikettä sinne nivelille, jotta ne tottuu siihen, kehittää tukea, jotta ne myös tottuu siihen. Ja sitten ne antaa sitä liikkuvuutta. Jos tuntuu hyvältä,
vähän isompaa ympyrää täällä näin nyt hetken aikaa. Ja muistat aina rennosti hengitellä siellä mukana. Hyvä. Ja sitten ravistellaan siellä vähän välissä. Pyörittelyä, ravistelua, vähän voit kyynärpäitä sieltä myöskin pyöritellä. Sitten tää vähän kyynärpäille semmoista liikettä, jossa painon pidät vahvasti täällä jaloilla. Eli tuut nelin kontin tai pikkasen pakitat polvilla taaksepäin. Ja nyt sä haluaisit lähteä tuomaan kyynärpäitä tänne lattiaan. Sieltä kiertää sivukautta eteen auki ja sen jälkeen rullata kyynärpäät taakse. Eli nyt mun kyynärnivel osoittaa suoraan taaksepäin ja sitten siellä lopussa se osoittaa suoraan sivulle. Eli alas, rullaat sivukautta, nyt ne osoittaa sen sivulle ja sitten taas taakse. Eli muista pitää painon siellä jaloilla niin, että ei ole semmoinen punnerrusliike varsinaisesti. Mä et saat sieltä mahdollisimman laajalla, hyvällä liikeradalla rullaitua liikettä. Ja toki tässä jos haluaa lisää painoa, niin sitten vähän jalkoja taimmas. Ja täältä näin. Sitten voidaan kokeilla toiseen suuntaan. Eli kyynärpäät sivulle, mahdollisimman täältä leveelle takakautta rullaat. Kyynärpäät sivulle, leveelle rullaat. Eli tonne sivulle, sieltä mahdollisimman pitkälle ja täältä vielä viimeinen kerta. Ja rentoilat hetkeksi aikaa. Hyvä. Sitten mennään vähän sinne lapaluihin. Se lapapumppaus on mun suosikkiliike, niin lähdetään sieltä taas lämmittelemään sillä. Eli katsot sormet suoraan eteenpäin tai pikkasen auki, katsot hartiat hyvään kohtaan sieltä ja sitten lähdetään pumppaamaan. Eli nyt koetaan käyttää kyynärpäissä sitä lukkoa, jolloin se liike tulisi mahdollisimman paljon sieltä lapaluista. Eli täällä koetat laskettaa, niska pysyy samassa linjassa selän kanssa, koetat rutistaa, puskee kauas. Muutama kerta näin. Hallitset kyynärpäitä, mä tiedän, että se on aluksi tosi vaikeeta. Tai ei aluksi vaan jo ehkä tässä vaiheessakin vielä tosi vaikeeta. Mutta sieltä se kehittyy, kun me sitä käytetään. Seuraavalla tasolla, voit rentouttaa hetkeksi aikaa, niin nyt lähdetäänkin tekemään vähän punnerrusliikkeestä lavoilla. Eli lisätään painoa, eli polvet voi tulla taimmas, käännät vähän lantiota alle, vatsalihakset jännittyy, laskeudut, pidät hetken aikaa ja pusket. Eli nyt sä haluat puskea lattia mahdollisimman kauas. Laskeudut täältä näin, pidät hetken aikaa, venytät ja pusket. Vahvasti sieltä ja pusket kauemmas. Nyt saattaa tuntua. Kerran vielä. Tänne ja vahva pusko. Ja siellä ravistelet. Hei, muistakaa aina, jos polvissa tuntuu jotain, niin peitto esimerkiksi sinne alle ja vähän pehmennystä. Seuraavaksi tehdään toinen kierros lapapunnerusta, eli liikutat niitä polvia, jos tuntuu hyvältä, niin vähän taaimmasta. Tai jos uskallat ja otat haastetta vähän sieltä, niin koet tehdä saman suorin jaloin. Eli nostat jalat ilmaan, käännät hännän hyvin alle ja nyt taas kyynärpäät pitäisi olla suorana. Laskeudut lapaluut yhteen ja pusket, pidät hetken aikaa. Eli nyt hallitset kyynärniveltä suorassa lukossa. Ja tää on jo tosi raskas liike. Eli muistat optio täällä näin. Tai sit vaan polvet lähemmäs, paine vähemmäs. Hyvä. Ai ai. Rupeeko tuntumaan siltä, että lämpö rupeaa kehossa nousemaan? Varmasti jo tapahtuu silleen ja saadaan hyvin sinne liikettä. Seuraavaksi kierretään vähän tätä rintarangan aluetta auki sieltä nelinkonti. Eli toinen käsi voi tulla vähän kasvojen alle, toinen käsi korvalle. Ja kyynärpäästä lähdet viemään kiertoa auki. Eli mitä sä haluat nyt tehdä? Avata täällä. Keskustassa pysyisi tuki. Vältät sitä, että takapuoli keinuu. Alas. Ja
koetat painaa vahvasti tällä alemmalla kädellä lattia poispäin ja kiertää täältä. Eli käsi tässä korvalla. Sitten kun tuntuu hyvältä, vaan jatkat sinne pikkasen pidemmälle. Ja sitten vaihdat toisen käden siihen lattiaan. Täältä lähdet liikenteeseen, painat alimmalla kädellä. Kevyt kierto, vatsassa tuki, vältät sieltä karkailua. Ja sitten kun tuntuu hyvältä, pusket vahvasti, niin että hartia painuu tänne hyvin tukemaan. Kierrät. Ja jos mietit hengitystä, niin sisähengityksellä voit tulla tänne alas. Uloshengitys avaa. Sisähengitys alas. Uloshengitys avaa. Kierrät. Viet pidemmälle vielä 2 kertaa. Ja vielä sieltä 1. Ja sitten taas vapautat, ravistelet pikkasen käsiä täällä näin. Ja rentoutat. Hyvä, sitten me mennään sinne jousiampujiin. Mitä tehtiin vähän aikaisemmin, mutta lisätään sinne pikkasen hommeleita. Eli tuomaan sieltä hartia alas, katse kääntyy toiseen suuntaan. Ja rennosti liikut puolelta toiselle. Eli koetat hallita sen suoran käden. Tuut omaan syvyyteen. Se voi olla siis se matalampi. Katse kääntyy aina vastakkaiseen suuntaan. Jos pääset, lähdet laskettamaan alemmas. Kääntämään katsetta ylemmäs. Paino hyvin siellä jaloilla taas. Ja nyt sä tunnet sen hyvin avaavan liikkeen siellä rintalihaksessa, hartian etuosassa. Ja sitten sulla olisi pieni haaste, eli voit rentouttaa kädet taas vähän välissä. Jos haluat lisää liikerataa ja pientä haastetta, niin me voidaan tulla sormen päille ja tehdään semmoinen niin sanottu lapamuljautus. En ole vielä parempaa nimeä keksinyt. Mutta idea on se, että kun sä laskeudut alas, niin täällä koetat pyöräyttää hartian, lähdet painamaan alemmas, avaamaan ja pyöräyttämään sieltä täyden ympyrän. Sitten sä liivut toiselle puolelle, hartia eteen. Ja koetat pyöräyttää näin. Ja tää on nyt semmonen päivän motoriikkahaaste. Ei varmasti ole kovinkaan helppo ensimmäisellä kerralla hallita varsinkin vielä suoraa kättä tuolla noin. Eli liikut ja rullaat. Saattaa tulla nimittäin semmosia tuntemuksia, että ei tapahdu oikein mitään tai että puolissa on paljon eroja. Mutta tää on hyvä tapa opettaa taas kehoa. Ja hakee sitä kautta uusia liikeratoja, uusia motoriikkapattereita ja lisää liikkuvuutta myös sitä kautta mukavasti. Seuraavaksi me jatketaan avaamista tuonne rintalihakseen. Ja nyt kun me mennään päinmakuulle, niin huomatkaa, että tässä työstettävässä puolessa meillä on 3 eri kohtaa. Eli meillä on yläviisto, keskelle ja alaviisto. Koska kun mietitään, miten rintalihas on rakentunut, niin kun me pidetään täällä yläviistossa, me päästään sinne alempaan osaan, täällä sivulla keskiosaan, ja kun kääntää alas, niin päästään yläosaan venyttämään. Eli tehdään 3 eri kohtaa niissä kierroissa. Ja se tehdään päinmakuulta. Eli aloitat silleen, että kädet on ekaksi siellä, työstään toinen käsi, niin se on ikään kuin täällä 90 kulmassa. Ja sä kevyesti kierrät vartaloa, toisella kädellä voit painaa ja sieltä avataan kiertoa. Eli kevyesti siirrät nyt jalkaa vähän yli, että saat vähän rankaa mukaan. Saat tuntumaan hyvin tänne rintalihaksen puolelle. Ja voit vähän kiertää sieltä. Muutama kerta näin. Kasvot voit vähän laskettaa lähemmäs sinne lattiaa. Ja nyt me voidaan työstää niitä eri kohtia. Eli yläviistoon ekaksi. Kierto. Toisella puolella yläviistoon. Kierto. Keskelle. Kierto. Ja sitä mukaan kun tuntuu hyvältä, niin vähän lisäät sinne
painetta. Alaviisto. Kierto. Alaviisto. Ja yksi kierros vielä. Yläviistosta lähden liikenteeseen. Sieltä. Toinen puoli. Keskelle. Ja alaviistoa viimeinen. Ja sit voit hetkeksi aikaa siellä rentouttaa. Eli saadaan hyvin luotua painetta. Totta kai sit kun se tuntuu paremmalta, niin aina rupeat puskemaan siellä maahan jäävällä kädellä vahvemmin, jotta saat lisäkiertoa. Nyt jatketaan tästä rankaa, jo pikkasen kierrettiin tuossa aikaisemmin, niin jatketaan sieltä skorppariliikkeeseen. Otat tosi iisisti, varovasti ja mietit itselle sopivan tason. Eli siinä me pyritään tekemään rankaa nyt vahvasti liikettä. Totta kai tämä sama suunta kuin äsken, niin se ottaa siinä liikkeessä hyvin mukaan. Eli laskeudut lattialle, avaat kädet sivulle ja lähdet nostamaan toista jalkaa ja sillä liikut vastakkaisen puolen käteen. Eli jos mä lähden täältä jalasta liikenteeseen, mä koitan kurottaa tätä kättä kohden. Eli jalka ja sieltä kiertoliike. Toista puolelta jalka nousee ja kiertoliike. Katse tässä voi koko ajan kääntyä sinne aina vastakkaiselle puolelle. Eli kun se jalka nousee, katse kääntyy. Jalka nousee, käännät katsetta. Ja sit kun tuntuu hyvältä, lähdet hakemaan sieltä vähän pääseksä sieltä pidemmälle, kenties sinne lähemmäs sitä kättä. Sinne ei siis tarvitse mennä todellakaan. Mutta se voi olla semmoinen mukava tavoite joku päivä. Ylös, kierrät ja sinne. Ylös, kierto ja näin. Vielä kerran kummatkin puolet tai pidät sen semmoisena kevyenä, rauhallisena. Näin. Ja mikä tässä oli tärkeää, hei, pitää rintakehän hartiat kohtuu lähellä sitä lattiaa. Eli koska jos me lähdetään nostamaan paljon, niin me päästään pitkälle, mutta sitten se paine sieltä rangalta kyllä vähenee. Ja sieltä venytys. Eli mä pyrin pitämään hartioita täällä lähellä. Aluksi ei se nyt haittaa, jos ne vähän sieltä nousee, mutta jatkossa pidät vaan mahdollisimman lähellä hartiat maassa. Ja sieltä lähdet kurottamaan, niin sitten oikein hyvä tulee. Sitten käännyt sieltä selimakuulle ja tehdään vähän rangalle kiertoja. Eli ensimmäisellä tasolla pidät polven koukussa. Ja lähdet täältä näin kädet sivulle kiertämään ristiin vartalon ympäri. Hartiat pysyy siellä maassa. Ja sitten avaat kevyesti tälle puolelle. Ja nyt tosi tärkeä se, että vältät, moni haluaisi nostaa tämän pakaran, mutta pidätkin pakaran täällä kiinni lantiosuorassa, niin nyt me venytetään. Annetaan painovoima vähän tehdä tehtävänsä. Eli kierrät ristiin. Katse voi kääntyä vastakkaiselle puolelle ja sieltä ulos hengität ja painat tämän. Eli voit hengittää sisään, kun tuut ylös. Ulos hengityksellä kierto. Mennään hyvin sinne rangalle. Sisähengitys ja ulos hengitys. Avaa. Eli vastakkaiseen suuntaan katse. Hartiat maassa. Ja sit anna tässä. Koetat sen painovoiman antaa tehdä tehtävänsä. Kierrät täältä ristiin. Sieltä avaat. Kerran vielä molemmat suunnat. Tänne näin. Ja sit avaat. Sieltä lasketat jalat ja pikkasen voit ravistella välissä. Ja sit me lähdetään tekemään toinen puoli. Eli polvi tänne. Lähet kiertämään ristiin. Katse kääntyy keskelle. Varmistat, että lantio pysyy linjassa ja ulos hengitys avaa vähän sen. Kierrät ristiin ja avaat.
Ja nyt se uloshengityksen tehtävähän on aina löytää meidän kehossa rentoutta, rentouttaa lihaksia, jotta sä pääset sit sinne syventämään vähän sitä liikettä. Välillä me tarkoituksella tehdään hengitystä vasten, jotta me saadaan taas eri funktio ikään kuin sinne kalvoille myös semmoista painetta ja niitä työstettyä. Mutta perusmallissa se uloshengitys aina meitä rentouttaa. Muistat pitää täällä hartiat maassa, kiertää sieltä. Ja kerran vielä. Ja avaat. Ja sit me voidaan rentouttaa hetkeksi aikaa. Hei, nyt te joko pysyt tällä tasolla, tai sitten jos tuntuu, että vähän haastetta, niin sitten suoralla jalalla sama hommeli. Voit kokeilla muutaman kerran, jos tuntuu liian raskalta, niin palaat sinne koukkujalkaan. Eli jalka suorana, ja nyt lähdet viemään sen kierron. Ja sen jälkeen lantiolinjassa avaat, annat painovoiman vetää. Eli välttäkää ajatusta, että pitäisi päästä siellä puolella lattia asti. Ei pidä päästä. Ainakaan vielä. No ei. Kyllä mullakin sinne matkaa jää. Mut täällä puolella koetat lähteä hakemaan korkeutta ja kohden tuota omaa kättä. Kiertää sieltä vahvemmin. Eli senkään ei tarvitse sinne yltää lähellekään, mutta se on se liikesuunta. Eli mietit, saatko sä sieltä kenties joku päivä kosketettua sinne. Ja avaat. Ja kerran vielä. Kiertoristiin, katse vastakkaiseen suuntaan. Avaat tänne. Ja sitten rentoutetaan. Hyvä. Toinen puoli. Muistat aina mahdollisuus käyttää sit koukkua. Lähet kiertämään ristiin. Lantio pysyy linjassa. Avaat. Annat rentoutua. Ja kierrät. Avaat. Ja nyt jos tuntuu liian raskaalta, niin jatkat tällä polvella. Jatkat kevyemmällä liikeradalla. Aina hei se oma taso siellä kehossa. Koska jokaisella se taso on omansa. Mä pyrin antamaan ne harjoitteet, että jokainen pystyy tekemään sillä omalla tasolla. Ja kehittymään siinä tasossa. Sitten kun meillä on tosi paljon liikkuvuutta, niin tärkeää onkin se, että me kehitetään sinne just sitä lisää sitä hallintaa ja tukea. Eli se on semmoinen tosi tärkeä elementti. Hyvä. Sitten rentoutetaan, ravistellaan ja ollaan valmiita ja voidaankin nousta sitten ylös täältä lattialta ja jatketaan matkaa siellä. Sitten lähdetään vähän rullailemaan kyykkyä. Muistat käyttää omaan syvyistä kyykkyä. Ja katsotaan aina kun kyykätään, niin ne polvilinja sinne kakkosvarpaan päälle. Eli mitä me lähdetään tekemään nyt, niin lähdet kyykkäämään suoralla selällä siihen syvyyteen, missä tuntuu hyvältä. Lantiota sinne taakse ja sen jälkeen pyöristät ja rullaat pyöreällä selällä takaisin. Eli kyykkäät, sitten kun tulee kireä kohta vastaan hetken siinä. Ja rullaat. Sitten kun tuntuu hyvältä, lasketat syvemmälle. Ja koetat löytää itselle sellaisen syvyyden, jos kyykky on sulle se haasteliike, niin se riittää kevyestikin, että saisi sormenpäät sieltä lattiaan pyöristettyä. Ja koetat puskea niitä jalkoja suoraksi lantiota ylemmäs. Tai sitten jos sä pääset tänne alemmas, niin täällä alhaalla koetat nostaa sen lantion suoristaa ja jopa lukita sieltä polvet. Ja sitten rullat. Muutama kertainen. Alas. Ja hyvä rullaa sieltä. Alas. Ja vielä kerran. Voin tehdä se tällaisena, jos tuntuu hyvältä, niin aika tämmöisenä rullaavana liikkeenä. Sitten mennään vähän sinne pohkeisiin. Eli voit ottaa semmoisen kulmamaisen asennon, jotta päästään pumppaamaan vähän pohkeita. Eli täältä vuorotellen lähdet askeltamaan. Toinen polvi koukistuu, toinen kantapää lähtee laskeutumaan. Pumppaillaan
Jos siellä on paljon liikkuvuutta, niin sit otat pidempää asentoa. Pääset sieltä venyttämään vahvemmin. Jos tuntuu, että vaikea olla käsien päällä, niin toki voit tehdä seinää vasten esimerkiksi tämän liikkeen. Muutama pumppaava liike siellä. Ja sitten välissä voit vähän rentouttaa ja ravistella. Hyvä. Sitten voisit ottaa mukaan jotkut korokkeet. Mä tykkään käyttää tämmöisiä joogablokkeja, mutta mitkä tahansa korokkeet toimii hyvin. Eli lähdetään pumppaamaan niille vähän takareittä, lantioaluetta, etureittä. Eli se helpottaa, että me saadaan kädet jonnekin vähän korokkeelle. Ja etumainen jalka laitetaan nyt sinne niiden korokkeiden väliin. Täältä tukea ja lähdet keinumaan sieltä polvea eteenpäin ja lantiota taaksepäin. Aloitat vähän pienemmällä liikeradalla. Sisähengityksellä voit mennä eteen, uloshengityksellä taakse. Ja nyt se polvi saa mennä reilusti sieltä edemmäs. Ja lantio laskeutuu. Päästään täältä sitten hyvin syvälle. Ja kun lähdet puskemaan taakse, niin nyt voit hakea, jos pääset suoraan jalkaa. Mutta muista taas omalla tasolla, lantio pysyy linjassa. Eteen. Ja nyt jos sä pääsit sinne suoralle jalalle, niin sit koetatkin vielä avata rintakehää lisää. Niin tunnet, että ai jättä, kun tekee hyvää tuolla lisää. Voit syventää vähän liikettä, avata. Mutta se on ihan fine, mikä syvyys sulla itsellä on tässä. Seuraavalla kerralla jäät vähän pidemmäksi aikaa tänne alas. Pusket sieltä lantiota, pusket vähän eteenpäin, syvemmälle. Ja sitten puhallat ulos, pakitat ja jäädään tänne hetkeksi. Koetat avata rintakehää. Takimmaisen jalan pohkeeseen, saat hyvää venytystä, jos painat sitä kantapäätä vielä siellä alemmas. Ja pusket vaan rintakehää hetken aikaa auki. Painat kantapäätä. Koetat nauttia siitä liikkeestä, hengittää hetken aikaa. Ja sit voit vapauttaa. Eli aina välissä semmoset hyvät rentoutukset, ravistelut, ennen kuin vaihdetaan toinen puoli. Ravistelu on itse asiassa tosi hyväksi meidän koko kropan hermostolle ja sille palautumiselle. Lihakset saadaan nopeammin sieltä palautumaan myöskin lepopituuteen. Toinen puoli. Tukea. Kevyesti lähdet liikkumaan. Pienellä liikeradalla. Eli kerrot aina sun keholle sen, että hei, tänne me halutaan luoda liikettä. Sitten se rupeaa ymmärtämään, okei, tänne mä annan nyt liikettä. Jos kylmiltä aina hypätään sinne vahvoihin hommeleihin, niin kehohan menee vähän paniikkiin ja koettaakin kiristää meitä vasten. Sisähengitys eteen, uloshengitys taakse. Tarkkana tässä, että kantapää pysyy koko ajan siellä lattiassa. Saadaan nilkallekin samaan aikaan venytystä. Omaan syvyyteen. Ja tuot hyvin painoa sinne käsille. Sieltä sä saat, koetat aukasta sitä rintakehää vähän lisää. Muista tämmönen dynaaminen pumppaava liike, super tärkeä meille. Sitten jäät sinne vähän pidemmäksi aikaa. Painat lantiota, laskeudut alemmas. Ja sieltä suoristat, pusket, avaat rintakehää, koetat painaa vielä sieltä kantapäätä alemmas. Hetken aikaa pidät huolen, että lantio pysyy suorassa linjassa. Hymyilet kenties vähän sen siellä, jos tuntuu. Ai jaa, silloin se helpottaa. Ja vähän vielä vahvistat rintakehää auki. Ja sit vapautat sieltä. Hyvä. Pienet ravistelut, palauttelut siellä välissä. Sitten tehdään semmoinen vähän haastava liike ikään kuin ehkä motorisesti aluksi oppia, mutta sillä avataan hyvin lonkan koukistajia. Eli idea, jos mä seison tässä tasossa, niin kun mä lähden taivuttaa, niin mä taivutan suoraan tonne sivulle sitten. Okei? Eli jos seisotaan tässä suunnassa, niin taivutus tulee tonne 90 kulmaan. Eli kokeillaan nyt, jos astut sieltä toisen jalan taakse. Käännät hännän alle. Eli tämä on nyt tosi tärkeää. Käännät hännän alle
vahvistat sieltä pakarat, voit avata kädet tänne. Nyt me saadaan jo se lonkankoukista aktivoimaan. Sitten käännät 45 astetta, jonka jälkeen sä nyt nojaat sinne suoraan sivulle. Vapautat ja rentoat. Okei, aika haastava ehkä. Mutta mieti, että sitten se taivutus kun tulee, niin se meni suoraan sivulle, vaikka me käännyttiin vain 45 astetta. Eli lantiokori, käännä ja nojaa. Samalla voit puskea lantiota vähän tuonne sivulle, pituutta kaarta kyljestä ja vapauta. Moni haluaisi ottaa varmaan kädet tänne tukemaan, mutta koettakaa pitää täältä ylhäällä. Lantiokori, käännä, puske, ja vapaata. Ja kerran vielä. Lantiokori, jännite, käännät, lähdet puskemaan, kenties vähän pidemmälle, hyvä tasapainoharjoitus, kenties huomaat samalla, menee sinne syvälle hyvin, 3, 2, 1, ja rentoilla, ai. Tällä päästään tosi hyvin sinne lonkankoukista ja sinne syvimpään kohtaan niin sanotusti, mikä kiinnittyy sitten sinne rankaan. Sitä on vaikea vähän venyttää, monesti tarvitaan vähän muita konsteja, että sitä saataisiin, niin tällä päästään hyvin sinne. Parhaita venytyksiä, mikä on löytänyt siihen. Toinen puoli. Lantionlevyinen asento. Käännät hännän alle. 45 astetta avaat lantiosta ja sit lähet sinne suoraan 90 ja vapaalle. Eli muistat se häntä alle. Ja sit se venytyssuunta nyt tulee olemaan tasan tonne suuntaan. Käännät auki. Ja venytät. Ja nyt muistat, pusket vähän lantiota tonne, vähän vahvistat, vapautat ja palautat. Eli mä tykkään käyttää näitä käsiä täällä, mutta sitä ei pakko käsillä tehdä, mutta sä voit käsien avulla kääntää sen lantiokorin, pakara jännittyy. Nyt avaat sen 45 kulmaan ja sit sä lähdet taivuttaa suoraan sivulle ja vapaa. 2 kertaa vielä. Lantio, avaus, pusku, paluu, vapautus keskelle. Ja sitten se viimeinen. Valmistelet aina hyvin se asento. 45 astetta ja sieltä lantiota tonne suuntaan, kättä toiseen suuntaan ja vähän pidemmälle. Pidät vähän pidempään. 3, 2, 1, rentouta ja vapaata. Alright, sit rullaillaan vielä viimeistä liikettä vähän se aikaa. Eli kun mennään kyykkyyn ja tehdään tätä venytystä, yksi coach sanonut maailman parhaaksi venytykseksi. Vähän tehtiin sitä jo tuolla aikaisemmassa ohjelmassa, sillä viikolla 3. Palataan siihen, tehdä se vähän dynaamisemmin. Eli voit lähteä kyykyllä liikenteeseen. Eli sieltä kun mä kyykkään alas, mä koitan saada kädet lattia. Jos mä astun toisen jalan alas, etummaisen jalan puolinen käsi kiertää. Sieltä takaisin eteen, toinen puoli. Etummaisen käden puolinen käsi kiertää. Sieltä mä rullaan takaisin ja nousen ylös. Ja laskeudut alas, jalka taakse, kierto, pusket tukevasta kädestä hyvin. Tässä tulee kuuma viimeistään. Vähän samalla tää tuntuu jo sellaiselta lihaskuntoharjoittajalta, mutta sellaista se liikkuvuusharjoittelu paljon nykypäivänä onkin, että me käytetään sitä kehoa, me vahvistetaan sitä, me luodaan liikkeen kautta liikkuvuutta. Jos tää tempo nyt on sulle liian nopea, sit vaan vähän rauhoitat sitä tempoa. Mutta toimii superhyvin tämä liike esimerkiksi siellä alkulämmittelyssä. Eli hyvä kierto tänne näin. Toinen puoli. Kierrät. Ja siinä me ruvetaan olemaan paketissa. Mutta muutama detaili vielä muistutuksena. Eli kun sä astut taakse, sä voit astua aika pitkällekin, lähteä puskemaan lantiota alas. Tää tukeva käsi, painat sieltä hartioita, koet saada päällekkäin. Avaat ja vahvistat kiertoa niin paljon kuin se hyvältä tuntuu. Eli pitkälle
tässä kädessä vältät aina tätä, pusket hartian alle ja kierrät tänne. Huhhuh. Siinä oli sulle napakka setti keskitason liikkuvuutta. Nyt pitäisi veri kiertää, olla tullut lämmin ja tästä jatketaan eteenpäin.